Huomenna se ratkeaa. Nimittäin, kuka menee Suomen Cupin finaaliin? Masto, sieltä olisi taas tulossa sulle tuttu seura huomenna vastaan. Cupissa nyt tämän FC Interin, niin vieläkö se on erityinen vastustaja sulle? On se aina. Aina kun Turusta jengei tulee tänne, niin on se erityistä. Että ei ole väliä, mikä turkulainen sieltä vastaan tulee, niin aina jotain. No, kaikki otetaan. Kyllä Interillä on paljon merkitystä ollut itsellekin, niin kyllä erityinen matsi tulee. Yes. Inter voitti Suomen Cupin 2018. Sä satuit itse olemaan just sen vuoden siinä välissä Kaapon paidassa pelaamassa, mutta mites, pääsitkö yhtään haistelemaan sitä mestaruustunnelmaa silloin? Joo, kyllä mä pääsin, mä reenasin silloin ja kyllä mä silloin taisin olla niissä alkukapin peleissä, että kyllä mäkin sen mitallin loppujen lopuksi sain, mutta siis ihan hieno mestaruus oli silloin. Noniin. No mites nyt kun tommonen kokemus on taustalta, niin minkälaisia ajatuksia sitten huomiseen sen tiimolta, kun finaali on vain yhden voiton päässä, niin mitä? No siis siitä on aika paljon aikaa, kun viimeksi on päässyt näkemään semmoista pyttyä, että kyllä nälkäisenä haluaisi saada jo seuraava. Joo. No mitä ajatuksia sitten tuohon otteluun tosiaan huomenna kello 18.00 starttaa tällä Tehtiksellä, niin millä ajatuksia matsiin? Ihan positiivisella, että meillä oli viime matsista jäi vähän hampaankolla, niin liigamatsista, niin kyllä mä sanoin, että porukka on päässyt sen yli ja nyt ollaan latauduttu tuohon Interin matsiin ja katsotaan, toivottavasti näkyy kentälläkin. No minkälaista Interiä odotat sieltä tuleva? Minkälainen joukkue on no, tällä hetkellä? No, ollut haastava vastustaja. Jokainen peli, mitä tällä kaudella ollaan pelattu vastaan. Et nekin pelaa ihan hyvä futista. Et pitää ja ne taistelee kovin. Et pitää vastata siihen huutoon ja kahta kovemmin. Et kyllä meillä löytyy laatu, niin kuin coachikin on sanonut. Et pitää vaan luottaa omaan tekemiseen ja tehdä ne asiat mahdollisimman hyvin. Niin kyllä sillä pelillä pitäisi tulos saada. No minkälaista, jos Hakan peli-ilmettä haluaisit huomenna nähdä? No kyllä mä haluan semmoista, että positiivisesti mennään eteenpäin ja ei pelätä sen pallonkaan. Että pidetään rohkeasti ja tehdään sitä meidän omaa juttua. Ettei vaan valuta sitten liian alas. Että joskus on niitäkin pelejä nähty. Että kyllä enemmän haluan, että pidetään pallon hyökkäysalueella ja mennään ja tehdään niitä vaarallisia tilanteita, mistä sitten voidaan tehdä se maalikin. Että sitä varmaan odotettavissa. Yes. No huomenna on siitäkin historiallinen päivä, että VAR on ensimmäistä kertaa käytössä, niin mitä ajatuksia tuosta itsellä? No siis, vaikea sanoa, kun ei ole ennen ollut käytössä, mutta ehkä se on hyvä lisä tähän näin, että katsotaan nyt, miten lähtee toimimaan ja auttaa sitten tuomareja oikeissa valinnoissa. Että sitten kun tulee just, on rankkareja ja semmoisia, mikä voi muuttaa peliluonteita totaalisesti, niin siinä ehkä se on sitten hyvä lisäapu. Hei, paljon kiitoksia tästä ja tsemppii matsi. Jees, kiitos. FC Haka ja FC Inter ratkaisevat siis huomenna sen, kumpi joukkueesta menee Suomen Cupin finaaliin. Molempien joukkueiden matka Cupissa on toistaiseksi ollut sellainen, että kummallakaan ei ole yhtäkään Veikkausliiga-joukkuetta tullut vastaan aikaisemmin. Haka on kohdannut Jipon, Lahden Reippaan, EBK, PK35 sekä KPV:n. Inter sen sijaan aloitti Cupin kierrosta myöhemmin ja turkulaiset ovat kohdanneet Ilves kakkosen, KTP:n, Krankula IFK:n sekä viimeisimpänä Turun paikalliskamppailussa Turun Palloseuran. Inter on tällä kerralla päässyt jo kertaalleen mestaruutta juhlimaan, sillä joukkue voitti Liigacupin, kaatoi finaalissa tuolloin rangaistuspotkujen jälkeen Kuopion Palloseuran. Joukkueiden välinen edellinen kohtaaminen tällä tehtaan kentällä päättyi tasapeliin, mutta muutoin viime vuosina Inter on ollut niskan päällä joukkueiden välisessä kohtaamisessa. Viimeisimmästä 7 ottelusta Inter on voittanut 4 ja 3 kertaa on pelattu tasan. Edellisen kerran Haka on voittanut Interin vuonna 2022. Turkulaisten maalintekovastuuta on tällä kaudella kantanut erityisesti Darren Smith, jolla on Veikkausliigassa 7 osumaa ja Suomen Cupissakin mies on osunut 3, joten hänet on ainakin syytä merkata tarkkaan. Huomenna siis Suomen Cupin välierä täällä tehtaan kentällä. Ottelu pyörähtää käyntiin kello 18.00.
Liput myy Tiketti ja Ruutu Plus näyttää ottelun suorana, jos et jostain syystä tätä harvinaista Cup-herkkua ole täällä paikan päällä nauttimassa. Ja hei, pelin jälkeen jälkipelit totuutti ravintola pamitiksi. Ei muuta kuin kaikki tehtikselle ja kannustetaan hakan. Pitkästä aikaa Suomen Cupin finaali. Ja niin, vie Paavilainen siinä vielä pallon, antaa Kumpulammelle. Ja viimeiset sekunnit ovat menossa ja me voimme jo nyt sinetöidä hakan 1-0 voiton tässä 9. Suomen Cupin loppuottelussa. Haka. Näki. Haka. Hoitaa sinutkin maaliin.